Joo, tässä taas. Kiinan nousevaa taloudellista, poliittista ja sotilaallista mahtia on pelätty tässä vuosikymmenenä. Mutta onko se vähän liioiteltu sinänsä? Tässä on nyt mielenkiintoista tämä sotilaallinen tilanne laivaston osalta, että Kiinan merivoimat, joka on tässä uusi Zhao-luokan sukellusvene, että ne on kohtalainen uhka kai sinänsä. Mutta nyt on kai sellainen uponut. Wuhanin kaupungissa, siinä, no Wuhan, tuttu paikka vai mitä, sieltähän levisi jotain mielenkiintoista siinä pari vuotta sitten, kai joidenkin mukaan laboratoriosta, tiedähän, että kieltääkö YouTube tästä puhumisen, mutta kumminkin. Nyt on sukellusvene uponut, ydinsukellusvene, tämä hieno Zhao-luokan sinänsä ja huippuluokan muita, että tässä ollaan tilanteessa, että tämä sukellusvene on uponut ja se on salattu. Tässä on nyt arvioita, että hei, vuotaako sitä jotain materiaalia, niin kuin ydinmateriaalia, sinänsä jokea, joka vaarantaisi ihmisten terveyden. En sen puoleen, että kommunistinen puolue välittäisi siitä sinänsä, mutta siinä voi olla jotain terveysvaikutuksia ja muita, jotka on vähän ikäviä. Ja täytyisi saada se sukellusvene muutenkin sieltä kai ylös sinänsä, että se on paha juttu sinänsä. Mutta tässä on se Kiinan tilanne siinä vaiheessa. Eli se ydinsukellusveneet, mitä se on yrittänyt tehdä, nähtävästi niissä on vähän ongelmia sinänsä. Tai sitten jotain on tapahtunut, mistä ei tiedetä. Eli tämä on epätavallinen toiminta. Kiina pimitti paljon asioita. Eli tässä nyt mietitään, että mitä siellä sukellusveneessä on tapahtunut. Onko siellä ihmisiä ja ydinpolttoaineita uppoamisen aikana. Eli tätä ei vaan tiedetä, koska Kiinan kommunistinen puolue pystyy vaientamaan kaikki tiedon, mitä tulee sinänsä. Ja no, sillä on keinonsa sinänsä, jokainen voi arvata, minkälaisia ne on totalitaarisessa järjestelmässä, mikä on Kiinan kommunistinen puolue. Mutta tässä nähdään se tilanne, mikä on ehkä tapahtumassa. Miten suurvalta pikkuhiljaa rapistuu. Tietenkin se on vaarallinen. Ja kuoleva peto voi olla äärimmäisen vaarallinen sinänsä. Mä mietin tässä, että miten ne onnistuu salaamaan, kaivamaan tämä hyly ylös, tai ainakin eristämään se, jos niin on pakko kai tehdä jotain sinänsä, vai salataanko se asia vaan tässä. Mä mietin vaan, että onko kukaan kertonut suurelle johtajalle niin kuin tätä sinänsä, siis presidentti Xi Jinpingille tätä asiaa. Koska sen tiedetään kuulemma telottaneen huonojen uutisten tuojat. Tämä on kai, joidenkin mukaan tämä ydinsukellusvene on jo upposti jo keväällä sinänsä. Onko kukaan uskaltanut mennä kertomaan sille siille tätä asiaa sinänsä? Mutta katsotaan nyt miten käy. Nostokurkia on kuulemma paljon paikalla, että on epätavallista, että ehkä ne yrittää nostaa sitä ylös ja sitä ei ole nähty kevään jälkeen telakalla sinänsä, että jotain siellä tapahtuu sinänsä ja useimmat tiedustelut käy uskoa, että tämä on oikeasti ydinsukellusvene upon. Kai pitäisi olla sen verran kiitollinen, että se on uponut niinku tuollaiseen paikkaan, josta se saadaan ylös. Ettei niinku venäläinen kurssi tai sukellusvene tai mitä niitä on tai muita vastaavia. Ettei ne ole uponut jonnekin hemmetin syvälle ja siellä sitten säteilee ja tuo ongelmia sinänsä kaikille sinänsä. No, pienistä iloista kai pitäisi ottaa kaikki irti sinänsä. Toivottavasti ne nyt saa sen ylös ja ei ole niille tavallisille ympäröivällä ihmisille ja joen alajuoksulla oleville ihmisille nyt hirveitä terveysongelmia tulossa. No, ihan niin kuin niillä ei ole tarpeeksi ongelmia koko maassa, mitä se Kiina nyt tuottaa tällä hetkellä. No, katsotaan nyt miten käy. Jälleen kerran yksi asia, joka huomataan Kiinan kommunistisesta puolueesta. Eikä se on yksi pilari kerrallaan kaadetaan sitä järjestelmää. Tai se kaatuu itse. Tässä kaikki. Jatkoja.